Viimeiset 5 päivää iloistimme Marian kanssa Jeesuksen tulemisesta ja ylistimme Jumalaa. Yhdessä kaikkien niiden kanssa, jotka tunnustivat hänen maailman vapahtajaksi vain 5 päivän jäljellä jouluun. Kun hänen syntymäjuhlansa lähestyy, kääntykäämme Jeesuksen maailman valopuoleen. Poistukaan hänen hyvänteensä, valo kaikki synnin pimeydet sydästämme, loistakoon sydämme. Kirkasti hänen valonsa ja tänään näemme Jeesuksen Jordanjoen rannalla, missä Johannes Kastaja katsoi ihmisiä. Kuka oli Johannes Kastaja? Hän oli se, joka oli tullut valmistamaan tietä Jeesuksella, julistamaan, että Jeesus on maailman valo, valmistamaan ihmisiä ottamaan vastaan messein, mies, joka sanoi, että hän ei ollut kevollinen avaamaan Jeesuksen sandalien hihnoja. Mutta Jeesus kutsui Johannesta näistä synneistä suurimmaksi ja seisoi nöyrästi hänen edessäni odottaen katsetta. Kun Jeesus nousi vedestä, tapahtui suuri ihme. Taivaat avautuivat, Jumalan henki tuli alas Jeesuksen päällä kyhkyensä muodossa. Taivasta kuului ääni: tämä on minun rakas poikani, johon olen hyvä tyytyväinen. Ystävät, Jeesus ei ollut tehnyt syntiä, hänen ei tarvinnut ottaa kastetta, mutta katsoi, kuinka hän kumartaa suurella nöyryydellä ja kunnioistella Johannes Kastaja edessä. Nöyryys on hyvä, joka miellettyä Jumala kovasti. Meidän tulee kohdella kaikkia kunnioittavasti, niitä, jotka ovat meitä vanhempia ja nuorempia. Ei ollut hyvä nauraa muille tai puhua pahaa toista. Jeesuksen ja Johannes Kastajan taivoin meidän tulee pitää muita parempana kuin itsemme. Kunnioita heitä ja puhu heistä hyvää. Kun teemme niin, pyhkä henki tulee ja asu sydämissämme. Ja me pienemme ja Jeesus suurene. Meistä ei tule enemmän samanlaisia, Jeesus. Siunatta kolminaisuus, Isä, Poika ja Pyhä Henki ole meistä mielessään. Rukous Jeesus lapsi opettaa minua kohtelemaan kaikkia kunnioistavat ja näkemään heistä vain hyvä. Jäi. Hänen täytyy suurentua ja minua pitää pienentyä. Aktiviteetti. Meillä kaikilla on itsepäiset tapamme. Minä ensin haluan suurimman annoksen, olen aina oikeassa ja haluan voittaa koko ajan. Tästä päivästä eteenpäin yritetään muutua. Kuin tokaamme toisten toiveita ja antaa kaikille oikeudenmukainen mahdollisuus. Yritetään rohkaista muita eikä koskapaan petetään ketään.